Moikka! Mä olen Ulrikka Viktors ja mä olen ehdolla kuntavaaleissa Kaarinassa. Mä olen 2 päiväkoti-ikäisen lapsen äiti, luokanopettaja ja kasvatustieteen maisteri. Mä lähdin mukaan politiikkaan ollakseni osaltani vastavoimana sille, että arvot on koventuneet ja vastakkainasettelu lisääntynyt. Lisäksi mä haluan olla vaikuttamassa siihen, että täällä Kaarinassa on ihan kaikkien hyvä olla ja asua. Ja tiesitkö, että yli 60% kunnan menoista menee varhaiskasvatukseen ja koulutukseen? Eli näissä vaaleissa on ihan todella kyse lapsista ja nuorista. Haluan, että täällä Kaarinassa tehdään päätöksiä inhimillisesti, kestävästi, viisaasti, myös tulevia sukupolvia ajatellen. Päätöksenteon tulee pohjautua tutkittuun tietoon ja olla ennaltaehkäisevää, ja kestävään kehitykseen tulee myös panostaa. Vaikutukset lapsiin, nuoriin ja luontoon tulee aina arvioida. Hyvinvointia, ihmisten välistä tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta tulee edistää. Mulle on tärkeää, että Kaarina on viihtyisä, yhteisöllinen ja turvallinen paikka kasvaa, elää, tehdä työtä, harrastaa ja käydä koulua. Anna äänesi lapsille ja nuorille.